Mutta pidä tämä mielessä, kun rukouspalvelu sitten tulee ja näin poispäin. Minä olen tänään saanut kuitenkin sydämelle puhua sinulle ihan toisenlaisista asioista. Nämä olisi niin mieluisia asioita puhua, nämä mitä Herra tekee ja kuinka hän tänäkin päivänä elää ja on voimallinen meidän keskuudessamme. Mutta olen saanut sanan sydämelleni ja sitä ennen haluaisin, että rukoilisimme vielä. Ja voisitko sinä mahdollisesti, jos voit, niin nousta sieltä ylös ja rukoillaan yhdessä vielä ja pyydetään, että Herra armossansa antaisi minun puhua oikeita sanoja sinulle ja sinä voisit ne vastaanottaa myöskin, niin kuin Jumalan sanoja ne olisivat. Isä, me kiitämme kaikki valtias Pyhä Jumala sinua tästä suuresta armon päivästä, että saamme tänäkin päivänä nöyrästi tulla sinun kasvojesi eteen, poikasi Jeesuksen nimessä. Isä, sinä olet valmistanut tämän päivän, sinä olet meidät jokaisen koonnut tähän paikkaan. Ja Isä, sinä ainoastaan tunnet minun sydämeni ja meidän kaikkien sydämen. Isä, sinä tiedät, mitä me tarvitsemme tänään. Ja Herra, me laitamme kaiken luottamuksen sinun tänäkin päivänä. Emme katso ulkoisesti itsemme emmekä toisiimme, vaan kuuntelemme, Herra, mitä sinä puhut meidän sydämillemme. Herra, ojenna kätesi tänäkin päivänä, että sairaat saavat avun, kun me rukoilemme heidän puolestansa. Herra, anna tunnustekoja ihmeitä seurata sinun julistettua sanasi tänäkin päivänä tässä paikassa. Ja me lupaamme antaa sinulle kaiken kunnian ja ylistyksen ja valvonnan, koska sinä vain ainoastaan olet sen arvoinen. Jeesus, anna meidän sydämemme ottaa vastaan tuo sana, joka olet laskenut sydämelleni. Anna minun julistaa sanasi niin rohkeasti, että Herra, en pelkää mitään, vaan puhun sen, mitä sinä tahdot rakkaudessasi näille rakkaille ystäville puhua. Herra, kiitos, mitä teit Golgatan keskimmäisellä ristillä. Kiitos, että sinun veresi vuoti, niin että koko maailman syntivelat otit päällesi. Kiitos, että Herra kannoi meidän kipumme ja sälytit meidän sairautemme sinun päällesi. Herra, tänäkin päivänä verilähde on auki ja Herra, me saamme tulla syntisinä sinun luoksesi ja pyytää armoa tänäkin päivänä syntien anteeksi saamista. Ja Herra, kiitos, että sinä tänäänkin veset kalliilla verelläsi meidän puhtaaksi kaikesta vääryydestä. Ja Herra, kiitos, että sinä et jäänyt tuonne ristille, vaan sinä kuoltuasi nousit ylös haudasta. Ja sinä menit Isän kaikkivaltian Jumalan oikealle puolelle, jossa sinä tänäkin päivänä rukoilet omiesi puolesta. Ja Isä, me tiedämme, että sinä olet pian lähettävä poikasi tänne maailmaan ottamaan oman seurakuntaruumiisi takaisin sinne, minne se kuuluu, sinne, minkä se on valmistettu. Ja Herra, me odotamme tuota päivää. Herra, valmista meidän sydämemme. Anna meidän olla valmiina siihen hetkeen, kun sinä tulet. Että me jäisi kukaan tänne rannalle, vaan olisimme valmiina, että vaatteet olisivat valkaistut ja puhdistetut kaikesta. Kiitos Jeesus, että pidät meistä huolta, niin kuin olet sanassasi luvannut. Ja Herra, kukaan ei ryöstä Isän kädestä, vaan Herra, me saamme turvata sinun armoasi tänäkin päivänä. Ja siunaamaan jokaista. Ja Herra, siunaa niitäkin, jotka eivät pääse tulemaan paikalle. Ja siellä, missä he ovat, siunaa Herra heitä. Anna Pyhä Henkesi voiman tulla. Ja Herra, koskettaa heitä siellä. Täytä Herra tänäkin päivänä Pyhällä Hengellä ihmisiä, jotka janoavat sinua. Koska sinä olet muuttumaton Jumala. Tänäänkin sinä annat synnit anteeksi. Sinä parannat sairaa ja sinä täytät Pyhällä Hengelläsi. Kiitos Herra, mitä teet tänään meidän keskellämme. Jeesuksen nimessä. Amen. Ole hyvä ja istu. Täällä myöskin on tällä hetkellä paikalla joku henkilö, naishenkilö. Tällä hetkellä paikalla naishenkilö, jolla myös on toisessa korvassa alentuva kuulo. Eli aleneva kuulon alenema sinulla toisessa korvassa. Ja Herra parantaa sinut tänään, kun tulet rukoiltavaksi, niin tule rohkeasti. Sinulla on toisessa korvassa kuulon alentuma. Ja tänään sinä saat kohdata Herran, kun sinä tulet tänne rukoiltavaksi. Jeesus parantaa sinun kuulon alentumasi. Ja kiitetään Herraa siitä kaikesta, mitä muuta hän tulee tänään tekemään. Mä luin tähän alkuun tämmöisen profetian, joka on vanha profetia, hyvin tunnettu profetia ja kuuluisan henkilön saama Jumalalta, joten voimme pitää sitä todennäköisesti hyvin luotettavana. Tämä on tällaisen henkilön kuin William Boothin saama profetia 1900-luvun alkupuolelta. William Booth oli pelastusarmeijan perustaja, joka eli 1829-1912 välisenä aikana. Ja hän sai Jumalalta elämänsä loppuhetkissä tällaisen profetian, joka koski sitä, millainen on maailma ja niin sanotun kristikunnan hengellinen tila päivää ennen Jeesuksen tulemusta. Kuinka moni teistä on tämän kuullut tai lukenut aikaisemmin? Muutama, joo.
No se on ihan hyvä, että minä kaivoin tämän naftaliinista esille ja sitten otin tämän tähän tilaisuuteen, kun Herra kehoitti. Tässä ilmestyksessä on 6 pääkohtaa, jotka kuvaavat, minkälainen on kristikunnan hengellinen tila päivää ennen Jeesuksen tulemusta. Ensiksikin, silloin on politiikka ilman Jumalaa. Tulee päivä, jolloin koko läntisen maailman virallinen valtiopolitiikka on sellaista, että kukaan ei missään hallitsevissa tasoissa enää pelkää Jumalaa. Uusi sukupolvi poliittisia johtajia hallitsee Eurooppaa, sukupolvi, joka ei pienessäkään määrässä pelkää enää Jumalaa. Ja tämän me tiedämme, kuinka totta se on tänä päivänä. Toiseksi, silloin on taivas ilman helvettiä. Tulee päivä, jolloin tapahtuu suuri irrottautuminen siitä, mitä Raamattu pitää ja nimittää täyden totuuden evankeliumiksi. Silloin Raamatun profetian mukaisesti saarnataan korvasyyhyyn. Kuulijat määräävät, mitä saarnatuoleista julistetaan, ja silloin yleinen määräys saarnatuoleille on tämä. Puhukaa lempeitä, makeita sanoja, puhukaa taivaasta, jättäkää meidät vapaiksi, jotta emme joutuisi rasittumaan, kun saarnaatte helvetistä. Ja me tiedämme, että tämäkin on totta tänä päivänä. Kolmanneksi, kristikunta on täynnä anteeksi antamusta ilman parannuksen tekemistä. Kristikunnasta katoaa se Raamatun oppi, että anteeksi saamista synnistä ei voi olla ilman, että tehdään parannusta synnistä. Ja niin tänäkin päivänä kuulemme täältä saarnapöntöistä julistettavan paljon sitä, vain armoa ilman parannuksen tekoa, vain sitä, että Jumalan rakkaus ja armo riittää, kun vain tulet hänen luoksensa, mutta sinun elämäsi ei tarvitse millään tavalla muuttua. Ei tarvitse tehdä parannusta, kääntyä pois synnin teiltä. Tämäkin on siis totta tänä päivänä. Neljänneksi, päivä ennen Jeesuksen tuloa on täynnä pelastusiloa ihmisillä, jotka eivät ole uudesti syntyneet ylhäältä. Ja tämä on valitettavasti erityisen voimakkaasti havaittavissa nuorten ja nuorten aikuisten keskuudessa meidän Suomen maassa. Kaikenlaiset toimenpiteet ovat johtaneet siihen, että iloitaan pelastuksesta yhdessä uskovien uudesta syntyneiden kanssa. Ollaan samassa porukassa ja nautitaan siitä menosta, joka ei kovinkaan paljon eroa tästä maailman menosta seurakunnan kokouksissa. Näin valitettavasti joutuu toteamaan. Kiitos Jumalalle, että paljon on poikkeuksia, me emme voi yleistää, mutta tällainen trendi on menossa ollut vuosikausia. Viidenneksi on paljon uskontoa ilman pyhää henkeä. Eli uskonnollista toimintaa paljon, mutta pyhä henki ei yhdy siihen eikä ole läsnä. Ja viimeiseksi, kuudenneksi, kristikunta ilman Kristusta. Kristus ei ole siellä, missä veri ja tuli eivät ole voimassa. Kieltäkää noissa sanoissa toinen ja teillä on kristillisyyden muodot, mutta teillä ei ole Kristusta. Eli jos ei veren evankeliumia julisteta, eikä myöskään puhuta tulesta, Jumalan tulesta, pyhän hengen tulesta positiivisessa mielessä, mutta myöskin Jumalan tulesta, tuomion tulesta negatiivisessa mielessä, niin siellä Kristus ei ole läsnä. Ja tähän me voimme vain todeta, että näin tänä päivänä valitettavasti me näemme tämänkin profetian olevan toteutumassa meidän silmimme edessä. Joten rakkaat ystävät, sydämelläni on tänä päivänä puhua sinulle siitä, että Herramme Jeesus on tulossa pian takaisin. Me tiedämme, että se on salattu meiltä, emme tiedä päivää emmekä hetkeä, mutta viimeisten kuukausien aikana ja erityisesti viimeisten viikkojen aikana olen voimakkaasti kokenut sitä sanomaa sydämelleni, että tulee julistaa tätä Herran tulemusta ja siihen liittyviä asioita tavalla tai toisella ja valmistaa seurakuntaa Kristuksen ruumista siihen, että me olisimme valmiit. Olen puhunut viimeisten päivien aikana paljon täälläkin, kun olen puhunut, niin olen puhunut parannuksen teosta ja pyhittäytymisestä ja erottautumisesta ja siitä, että meidät on kutsuttu Jumalalle pyhiksi, jotka on erotettu tästä maailmasta ja että me olemme niitä astioita,
jotka ovat valmistettu jaloa käyttöä varten. Ei sitä käyttöä varten, että me maailmassa saastuttaisimme itsemme, vaan sitä käyttöä varten, mihin Jumala meidän tahtoo. Ja haluan siihen liittyen tänäkin päivänä puhua jotain, mikä sydämelleni olen aamulla saanut. Ja Danielin kirjasta aloitamme 9. luvusta. Danielin kirjahan on äärettömän vaikea kirja ja mielenkiintoinen kirja, mutta tässä 9. luvussa on hyvin selkeä asia, minkä haluan tähän alkuun lukea. Kun itse olen vuonna 2004 tullut uskoon, eli olen syksyllä 8. päivä lokakuuta Seinäjoen putkassa tullut uskoon, niin sain pelastua syvältä maailmasta ja syvältä synnin teiltä. Ja Herra erotti minut nopeasti sillä tavalla tästä maailmasta, että hän kutsui minut palvelemaan häntä pelkästään. Ja 2006 vuonna toukokuun 1. päivä olin jättäytynyt vain Herran varaan, ja silloin Herra kutsui paastoon, kun aloitin tämän Herran seuraamisen hänen palvelijanansa. Maallisen työn jätin, vaikka olin hyvässä tietotekniikka-alan yrityksessä johtajana ja hyvässä ansiossa, mutta Jumalan kutsu oli niin raskana sydämellä, että en kyennyt sitä työtä tekemään. Ja kun sitten paastosi 40 päivää vesipaastossa siinä aluksi, niin tämän jälkeen Herra ilmestyi sillä tavalla, että hän lähetti minun tielleni sellaisen nuoren henkilön, joka puhui Jumalan taivaasta sanoja minulle eri otteessa noin 4 tunnin ajan. Ja ne ovat kaikki lähes sulkoon kirjattuna minulla ylös, nauhoitettuna. Siinä yhteydessä Herra puhui minun elämästäni ja tulevaisuudesta ja kutsusta. Ja yhtenä asiana hän sanoi siinä, että puhdista minun kansaani saastasta ja auta heitä kulkemaan suoria teitä. Se oli yksi vain lause siinä kaikkien muiden lauseiden seassa. Ja olen saanut tätä tehtävää Jumalan armosta tehdä niin, että 2007 vuonna, loppuvuonna, aloitin tämän saarnatoiminnan. Ja siitä lähtien olen kiertänyt Suomea ja vähän ulkomaita saarnaamassa ja puhumassa kaikille kristityille eri puolille seurakuntia ja sielläkin, missä seurakuntanimeä ei ole mainittu. Ja olen nähnyt, että Jumala on armossansa antanut parannuksen armon tulla monta kertaa ihmisten sydämiin. Se on raskas taakka, veljet ja sisaret, puhua parannuksen saarnaa. Ja olen väsynyt siihen välillä niin, että olen halunnut paeta sitä ja Jumalallekin valittanut sitä, että en minä jaksa aina tätä samaa sanomaa käytännössä puhua. Se on äärettömän raskasta. Ja Jumala on armossansa sitten antanut sellaisia aikoja myöskin, että olen voinut puhua vähän toisenlaista sanaakin, mutta kuitenkin taas uudestaan ja uudestaan tavalla ja toisella olen palautunut siihen samaan tehtävään, siihen kutsuun, mikä olen Herralta saanut. Mutta tiedän, että myöskin sen, että Jumalan sydämellä on tänäkin päivänä, kun olen täällä teidän keskellänne, on suuri suru ja murhe meidän tilastamme. Ja en puhu nyt sinulle täältä korkealta, vaikka olen täällä pöntössä ja ylempänä kuin sinä. Haluaisin mieluummin olla siellä samalla tasolla, puhua sinulle niin kuin veljelle ja sisarelle ja puhua samalla itselleni, koska tiedän, että minulla ei ole mitään varaa täältä alkaa sinua nuhtelemaan eikä ojentamaan. Mutta Herran edessä, kun olen ollut, niin minä olen pakotettu tekemään sen, minkä minä olen häneltä tänään kokenut saavani. Olen siis tällaisessa kutsussa ja olen viime lokakuussa liittynyt Seinäjoen helluntaiseurakuntaan, jonka toimesta olen saanut siunauksen jatkaa omaa kutsuani ja palvella kaikissa seurakunnissa ja kaikissa paikoissa, mihinkä Herra minut kutsui. Ja olen siitä äärettömän kiitollinen, että tällä tavalla he siunaavat tätä palvelutehtävääni. No niin, Danielin kirjassa 9. luvussa minä luen tämän luvun alusta näitä jakeita tuonne 20. jakeeseen Jumalan sanassa. Daariaaveksen Ahasveroksen pojan ensimmäisenä hallitusvuotena, hänen joka oli meedialaista sukua ja oli tullut kaltealaisten valtakunnan kuninkaaksi, hänen ensimmäisenä hallitusvuotenaan minä Daniel kirjoituksista huomasin vuosien luvun, josta Herran sana oli tullut profeetta Jeremialle,
että Jerusalem oli oleva raunioina 70 vuotta. Ja minä käänsin kasvoni Herran Jumalan puoleen hartaassa rukouksessa ja anomisessa, paastossa, säkissä ja tuhassa. Minä rukoilin Herraa Jumalaani, tunnustin ja sanoin, oi Herra sinä suuri ja peljättävä Jumala, joka pidät liiton ja säilytät laupeuden niille, jotka sinua rakastavat ja noudattavat sinun käskyjäsi. Me olemme syntiä tehneet, olemme väärin tehneet, olemme jumalattomat ja uppiniskaiset. Me olemme poikeneet pois sinun käskyistäsi ja oikeuksistasi. Emmekä ole kuulleet sinun palvelijoitasi profeettoja, jotka puhuivat sinun nimessäsi kuninkaillemme, ruhtinaillemme ja isillemme ja kaikille maan kansalle. Sinun Herra on vanhurskaus, mutta meidän on häpeä, niin kuin se on tänä päivänä Juudan miesten ja Jerusalemin asukasten ja koko Israelin läheisten ja kaukaisten kaikissa maissa, joihin sinä olet heidät karkoittanut heidän uskottomuutensa tähden, jota he ovat sinulle osoittaneet. Herra, meidän on häpeä meidän kuninkaittemme, ruhtinaittemme ja isiemme, koska me olemme tehneet syntiä sinua vastaan. Herran meidän Jumalamme on armo ja anteeksi antamus, sillä me olemme olleet hänelle uppiniskaiset. Me emme ole kuulleet Herran meidän Jumalamme ääntä, emmekä vaeltaneet hänen laissansa, jonka hän asetti meidän eteemme palvelijansa profeettan kautta. Vaan koko Israel rikkoi sinun lakisi ja poikkesi pois, eikä kuullut sinun ääntäsi. Ja niin vuodatettiin meidän päällemme se kirous ja vala, joka on kirjoitettu Mooseksen, Jumalan palvelijan laissa, sillä me olimme tehneet syntiä häntä vastaan. Ja hän toteutti sanansa, jonka hän on puhunut meitä ja meidän tuomareitamme vastaan, jotka meitä tuomitsivat ja antoi meidän päällemme tulla niin suuren onnettomuuden, ettei sen kaltaista ole tapahtunut koko taivaan alla kuin Jerusalemissa tapahtui. Niin kuin on kirjoitettu Mooseksen laissa, niin tuli kaikki tämä onnettomuus meidän päällemme. Mutta me emme koettaneet lepyttää Herraa, meidän Jumalaamme, niin että olisimme kääntyneet pois synneistämme ja ottaneet vaarin sinun totuudestasi. Sen tähden Herra valvoi ja antoi tämän onnettomuuden tulla meidän päällemme, sillä Herra, meidän Jumalamme, on vanhurskas kaikissa töissänsä, jotka hän tekee, mutta me emme ole kuulleet hänen ääntänsä. Ja nyt Herra meidän Jumalamme, joka toi kansasi pois Egyptin maasta väkevällä kädellä ja teit itsellesi nimen, niin kuin se vielä tänä päivänä on, me olemme syntiä tehneet ja olet jumalattomat. Herra, kaiken vanhurskautesi tähden, kääntyköön sinun vihasi ja kiivastuksesi pois sinun kaupungistasi, Jerusalemista, sinun pyhästä vuorestasi, sillä meidän syntiemme tähden ja meidän isämme pahojen tekojen tähden on Jerusalem ja sinun kansasi tullut kaikkien häväistäväksi, jotka meidän ympärillämme ovat. Ja nyt meidän Jumalamme, kuule palvelijasi rukous ja hänen anomisensa ja valista kasvosi pyhäkkösi ylitse, joka on autiona Herran tähden. Minun Jumalani, kallista korvasi ja kuule, avaa silmäsi ja katso meidän hävitystämme ja sitä kaupunkia, joka on otettu sinun nimisi, sillä me annamme rukouksiamme langeta sinun eteesi, emme omaan vanhurskauteemme, vaan sinun suureen armoosi luottaen. Herra kuule, Herra anna anteeksi. Herra huomaa ja tee tekosi itsesi tähden. Älä viivyttele minun Jumalani, sillä sinun kaupunkisi ja sinun kansasi ovat sinun nimisi otetut. Ja vielä minä puhuin ja rukoilin ja tunnustin syntini ja kansani Israelin synnin ja annoin rukoukseni langeta Herran Jumalani eteen, minun Jumalani pyhän vuoden puolesta. Amen. Tässä otin tämän esimerkin tähän sen tähden, että tästä me näemme tiettyjä asioita, joita haluan käsitellä tänä päivänä tässä saarnassa. Aikaa ei ole käydä asioita lävitse valitettavasti kovin paljon, mutta kuitenkin jotain haluan sanoa. Tämähän on vanhan liiton aikaa, me tiedämme, ja me emme enää vanhan liiton puolella. Ja tässä tämä tilanne on mielenkiintoinen, että Danieli oli yksi näistä nuorista juutalaisista, jotka vietiin pakkosiirtolaisuuteen sinne Babyloniaan, kun Nebukadnessar oli tullut ja vienyt tämän kansan pois sieltä Juudeasta. Vuonna 605 ennen Kristusta aloitettiin tuo ensimmäinen pakkosiirtolaisten osio ja sitten kolmessa osassa, joten 586 vuonna ennen Kristuksen syntymää
tapahtui se viimeinen osa. Ja tässä ensimmäisessä osassa vuonna 605 sitten todennäköisimmin tämä Daniel myöskin joutui tuonne pakkosiirtolaisuuteen. Ja siellä ollessansa me Danielin kirjasta voidaan lukea kaikkia mielenkiintoista, mitä Daniel ja hänen veljensä siellä, nämä juutalaiset, hebrealaiset veljet siellä saivat kokea. Danielissa oli erikoinen henki, niin kuin sanotaan, hän oli hyvin viisassa, niin saanut Jumalalta hyvin suuren viisauden selittää kaikenlaisia kirjoituksia, arvoituksia. Ja nyt tässä yhteydessä hän itse on tutkinut jotain kirjoituksia, joista hän havaitsee, että Jeremialle oli tullut sana. Profeetta Jeremialle oli tullut sana, että Israel on oleva pakko siirtolaisuudessa 70 vuotta. Ja nyt me tiedämme itsekin, kun olemme tutustuneet tähän Raamattuun ja näihin profetioihin, että juuri tällä tavalla on Raamattuun kirjoitettu. 70 vuotta oli selkeästi ilmoitettu, että tämä kansa siellä pakkosiirtolaisessa tulee olemaan, mutta että Jumala sitten sen jälkeen tulee palauttamaan tämän kansan takaisin. Mutta mielenkiintoista, miten Jumala on puhunut tästä asiasta minulle myös, että ymmärtäisin näin, että hän on puhunut monille muillekin tästä asiasta, että eivät kaikki nämä Jumalan profetiat ja lupaukset toteudu automaattisesti. Me luemme tuolta Jumalan sanasta monesta kohdasta, että monet profetiat, vaikka ne on sanottu, että tällä tavalla tulee tapahtumaan, ne ovat jostain syystä monta kertaa viivästyneet tai muuttuneet tai jopa jääneet toteutumatta. Ja nämä Jumalan profetiat ovat aina tavalla tai toisella ehdollisia, näin olen ymmärtänyt. Ja vaikka tämmöinen lupaus oli Jeremian profetan kautta tullut, että 70 vuoden kuluttua tämä pakkosiirtolaisuus päättyy, niin tässäkin tapauksessa jotain täytyy vielä tapahtua. Jotain täytyy vielä tapahtua ennen kuin tämä kävi toteen. Ei riittänyt se, että joku Danieli siellä pakkosiirtolaisuudessa luki tästä tekstistä ja vain olisi ottanut sen vastaan ja kiittänyt Jumalaa, että kiitos Jumala, että olet luvannut palauttaa meidät tuonne maahan takaisin. 70 vuotta on nyt näillä päivillä tulossa täyteen. Hän olisi voinut siis odottaa siellä, että miten tämä tapahtuu, mutta näinhän hän ei toiminut. Me näemme, että hän alkoi rukoilemaan. Hän tuli tietoiseksi, että Jumalan lupaus on annettu taivaasta heidän kansallensa. Mutta hän tuli siellä tuskaan sen tähden, että hän myöskin tuli tietämään kirjoituksista, että jo Mooseksen kautta on annettu selkeät ohjeet laissa, miten kansan tulee vaeltaa ja miten tapahtuu, jos kansa ei ole kuulijainen Jumalalle. Ja sen johdosta hän tuli ja meni Jumalan kasvojen eteen ja paastosi ja rukoili. Ja siellä me nähdään tästä äskeisestä kertomuksesta, kuinka hän rukoili omien syntiensä tähden, omien vanhempiensa, esi-isiensä, kuninkaiden, kaikkien ruhtinaiden syntien tähden ja tuli Jumalan kasvojen eteen huodattamaan sydäntänsä. Päivästä päivään hän oli Jumalan alttarin edessä ja hän rukoili pyytäen anteeksi ja vedoten Jumalan armoon, että hän toteuttaisi sanansa, että he saisivat palata takaisin maahan. Ja me tiedämme, että tämän lisäksi, kun sitten tämä pakkosiirtolaisten joukko oli saanut Persian kuningaksen Kooreksen kautta käskyn lähteä sieltä maasta, että he saisivat palata kaikki ne ihmiset, jotka kuuluvat tähän Israelin kansaan, juutalaiseen kansaan, sinne omaan maahansa, rakentaaksensa Jumalan temppeli, niin me näemme Esran kirjasta myöskin, että nämä 10 000 ihmiset, kun he lähtivät ja palasivat Israelin maahan, ennen kuin he kykenivät ottamaan vastaan tuon toimenpiteen, tehdä sinne uudestaan tuo temppeli, he joutuivat pystyttämään alttarin, kun he menivät sinne Jerusalemiin. Ensimmäisenä alttari perustettiin ja pystytettiin ennen kuin mitään kiveä oli laskettu Jerusalemin temppeliin. Ja tämä polttouhrialttari, kun siellä laskettiin, niin se kuvaa sitä puhdistautumista, synneistä, parannusta tehden. He toivat uhrieläimensä ja puhdistivat niin kuin oman sen rutiininsa kautta, sen lain kautta, minkä olivat saaneet Jumalalta, uudistivat sen oman kansansa kaikista synnistä ja tekivät parannusta ennen kuin alkoivat siihen työhön. Me tiedämme, kuinka Nehemia, tämä
Nehemia sai sydämellensä, että siellä Jerusalemin muurit ovat revityt maahan. Nehemian veli oli sen viestin hänelle tuonut ja hän alkoi myöskin murehtimaan ja itkemään ja paastuamaan siellä Jumalan edessä, että hän voisi mennä ja rakentaa Jerusalemin muurit takaisin kuntoon. Ja kaikki tämä meille kuvastaa sitä, että kun me rakkaat ystävät ja veljet odotamme Jeesuksen tulemusta takaisin, niin me myöskin odotamme, että vielä saisimme kokea herätyksen tässä maassa, eikö totta? Ja tässä me lauloimme tuossa viimeisessä hengellisessä laulukirjassa, oli tämä 119. Me lauloimme ikään kuin siinä samassa sanomassa sitä herätyksen kaipuuta, mitä me puhumme siellä sanoilla niin, että nuoriso heräisi, mutta että me saisimme itsekin kokea tälleen tämän siunauksen ajan ja tämän herätyksen ajan. Ja siinä puhutaan myös laulun sanoissa niin, että me sitä siunausta odotamme, mutta me haluaisimme myös siinä yhteydessä kokea parannuksen, armon, siunauksen. Ja ystävät, nämä kulkevat ymmärtääkseni kaikki aina käsi kädessä, että mikäli me haluamme nähdä taivaassa siunauksen tulevan meidän omaan elämäämme tai meidän henkelliseen seurakuntakotiimme tai meidän kansamme keskelle, niin se aina kulkee se siunaus, herätyksen siunaus käsi kädessä parannuksen teon kanssa. Ja sen tähden meidän tulee herätä tässä ajassa ymmärtämään, että Jumala on luvannut tälle kansalle herätyksen vielä. Ja me olemme saaneet erinäisiä profetioita vuosikymmenten ajan. Ja vaikka ne tuntuvat siltä monet profetiat, että ne ovat olleet jo niin kauan sitten lausuttuja, että ne eivät kenties tulekaan toteen käymään. Mutta meidän asenteemme ei saa olla tämä, vaan meidän asenteemme pitää olla se, minkälainen me näemme Danielin kirjassa, tämän Danielin sydämen olleen, samoin kuin me näemme siellä Nehemian kirjassa, Nehemian sydämen olleen ja Esran kirjasta näiden ihmisten sydämen olleen, että me emme jää odottamaan laakereilla leväten ja miettien, tuleekohan sitä herätystä vai ei, vaan meidän täytyy tarrautua kiinni Jumalan lupauksiin, aivan samalla tavalla kuin joku henkilökohtaisesti on voinut kokea, kuinka Jumala on puhunut siellä hiljaisuudessa rukouskammiossa tai siellä seurakunnan tilaisuudessa. Joku sana on vain tullut ja se on tullut lohdutukseksi, se on tullut sellaiseksi tietoiseksi varmuudeksi sisimpään, että Jumala on nyt puhunut minulle. Ja se on aiheuttanut silloin, että sinä olet myös rukoillut, sinä olet myöskin tarttunut siihen lupaukseen kiinni ja olet ottanut Jumalaa niin kuin tavallaan kiinni siellä, kun olet rukoillut viitan liepeistä, Herra, olet lähestynyt ja olet vaatimalla, alkanut vaatimaan, rukoilet, anomaan ja kiittämään siitä, että Herra, se lupaus, minkä olet luvannut, Herra, se on varmasti pian tuleva. Herra, anna sinun lupauksesi täyttyä, minkä olet minulle sanonut. Ethän sinä voi kieltää itseäsi, minä tiedän, että sinä olet minulle puhunut. Aivan samalla tavalla, ystävät rakkaat, meidän tulee kansakuntana, meidän tulee Sionina, Suomen Sionina, seurakuntana tulla tähän tietoisuuteen, että Jumala on liikuttamassa taivassa, Jumala on antamassa herätyksen ajan meidän maallemme, mutta että me tekisimme sen oman osuutemme ja tulisimme alttarille, tulisimme rukoilemaan, tulisimme paastuamaan, tulisimme itkemään, että me saisimme kokea tämän herätyksen, joka on meille luvattu. Se on se sanoma, minkä ymmärrän tästä Danielin kirjasta, että Jumala meille tänä päivänä haluaa puhua. Hän haluaa, että kansa valmistautuu myöskin anoen ja rukoillen ja paastoten siihen tilaan, mihinkä Herra haluaa meidät synnyttää, että me kantaisimme sitä herätyksen synnytystuskaa ja kipua, koska mitään ei voi syntyä ilman synnytystuskia ja kipuja. Elämä ei tule, uusi elämä ei voi syntyä luonnollisestikaan tässä maailmassa. Ei voi äitikään synnyttää lasta, ellei hän kanna sitä raskauden aikaa, tietyn aikaa, 9 kuukautta, ellei hän kanna niitä tuskia ja kipuja, ja mikä lähempänä vain tulee se hetki, mitä lähempänä se ajankohta on, sitä voimakkaammaksi, sitä kovemmiksi tulevat ne synnytystuskat ja polvot, eikö näin ole, äidit? Ja siinä me näemme selkeän ilmoituksen myöskin, kuinka hengellisetkin lapset syntyvät vain tähän maailmaan.
jos ei ole niitä hengellisiä äitejä, jotka synnyttävät, jotka raskautta kantavat, jos ei ole näitä ihmisiä, sinä isänä ja miehenä voit olla ihan samalla tavalla niin kuin minäkin, hengellinen äiti, joka synnyttää näitä, kantaa näitä tuskia. Ja Jumala, koen hengessä ihan selkeästi näiden viimeisten päivien, viikkojen ja kuukausien aikana, että Jumala on kutsumassa tässä Suomessa näitä ihmisiä, meitä kaikkia, että me antautuisimme näihin synnytystuskiin ja kipuihin, että Jumala voisi synnyttää tässä maassa uusia lapsia. Ja sitä minä haluan haastaa sinustakin, että sinä voisit Jumalasi edessä tutkia itseäsi, oletko sinä altis tähän tehtävään, oletko sinä valmis ottamaan vastuun siitä, mihin Jumala sinua kutsuu. Tässä yhteydessä me näemme, että kuinka Jumala ilmaisi Danielin kautta tämän, kuinka hän oli luvannut antaa tuon herätyksen ajan, mitä me voimme tästä nähdä 70 vuoden kuluttua tuolle Jerusalemin kaupungille, jonka hän oli tuhonnut ja joka oli saattanut tämän kirouksen osallensa. Siinä me näemme, että vanhan liiton aikana monesti Jumalan viha tuli kaupunkien ylle. Jumalan viha saattoi tulla niinkin, että me tiedämme, että Sodoma ja Gomorra tuhottiin täysin. Ja siellä ne laaksossa olevat muut kaupungit, joita kaksi muuta oli siellä. Ja Jumalan viha kohdistui sen tähden aina monta kertaa näihin kaupunkeihinkin, koska Jumalan kansa oli kääntynyt pois Jumalasta. Nyt me tiedämme uudessa liitossa, armon liitossa, että Jumala ei enää vuodata vihansa omiensa päälle. Jeesus kantoi vihan kokonaansa täydessä mitassa Golgatan keskimmäisellä ristillä. Jesajan kirjassahan siellä luetaan, että kun hän puhuu tästä armon liitosta, niin hän sanoi, että hän ei enää vihastu koskaan teihin. Niin hän lupaa samalla tavalla kuin Noan vedet olivat, kun hän lupasi, että eivät vedet enää peitä maan piiriä, niin aivan samalla tavalla hän lupasi, että hänen armonsa ei väisty, eikä hän enää vihastu, eikä hän nuhtele, eli rankaise heitä. Eli hänen omansa me tänä päivänä saamme olla turvassa Jumalan vihalta, koska Jeesus Golgatan keskimmäisellä ristillä kantoi meidän syntimme, mutta hän kantoi myös meidän syntiemme seuraukset, kaiken sen rangaistuksen, synnin palkkaan kuolema. Ja siellä Jumalan poika Jeesus Kristus otti päällensä sen tähden kaiken, että me saisimme olla vapaita Jumalan sellaisesta pelosta, että Jumala meitä rankaisisi meidän tekemisistämme tänä päivänä, että hän laittaisi meidän helvetin tuleen. Mutta armon liitossakin on oleva tämä kuuliaisuuden sellainen siunaus. Eli Jumala odottaa meiltä uudessakin liitossa aivan samalla tavalla kuin vanhassa liitossa, että me kuulemme hänen äänensä. Että me olemme kuuliaisia sille, mitä hän puhuu meille. Ja niinhän Danielinkin rukouksessa hän toistui ainakin kolmesti sen, että Israelin kansa oli pois poikennut sen tähden, kun ei ollut kuullut Jumalan ääntä. Ja uudessa liitossa noin 40 kertaa erilaisissa yhteydessä Jumalan sana puhuu meille kuuliaisuudesta. Noin 40 kertaa me näemme Uudessa testamentissa, osa Jeesuksen sanomana, osa apostoleiden sanomana näissä kirjeissä, kuinka hän puhuu, että meidän tulee olla kuuliaisia hänelle. Ja noin valtava määrä, kun meille kerrataan tätä asiaa, niin se ei ole sellainen asia, että me voisimme sivuuttaa sen asian uudessa liitossakaan. Yhtenä esimerkkinä voin ottaa täältä Johanneksen evankeliumin 3. luvussa, ja siellä 36 jakeessa, jossa Jumalan sanasta me näemme, millä tavalla hän yhdistää meidän uskomme tähän kuuliaisuuteen. Ja Johanneksen evankeliumin 3. luvussa 36 jakeessa Jumalan sana sanoo näin, itse tässä Jeesus puhuu, joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Tämä kuvastaa sitä, mitä tarkoittaa myöskin olla uskossa Jeesukseen. Jos mä sanon, että minä uskon Jeesukseen, niin se ei vielä paljoa todista. Se ei vielä paljoa todista, että jos aviopuolisona minun vaimoni esimerkiksi sanoisi minulle, että kyllä minä uskon Juha sinua.
kyllä minä uskon, mitä sinä sanot. Kyllä minä uskon, ja niin poispäin. Koko ajan hän opisi sitä, että kyllä minä uskon, Juha, sinua. Ja minä puhun ja yritän kaikella tavalla ohjeistaa, niin kuin perheen isälle on annettu perheen päänä, sitten papin tehtävä kotonakin. Ja neuvoa rakkaudella, hyvin aralla tunnolla, kun vaimot ovat heikompia astioita, että me sitten olisi katkeria heille, niin kuin Raamattu sanoo. Yrittää kärsivällisesti ja neuvokkaasti neuvoa ja ohjata asioissa. Ei Raamatulla lyöden päähän eikä sillä tavalla käskien, vaan ovelasti rakkaudella ohjata. Ja vaimo vain aina sanoo, että minä uskon, Juha, kyllä minä uskon. Mutta koskaan en näkisi mitään tapahtuvaksi sen mukaisesti minkäänlaista ojentautumista, joka osoittaisi, että se usko on todellista ja aitoa, joka myöskin tulee sanoiksi ja teoiksi siellä vastaanottajan puolella. Usko ilman tekoja, se on kuollut, niin kuin Jumalan sana meille kertoo. Usko ilman tekoja on voimaton, sanotaan myös samassa Jaakobin kirjeen kohdassa. Eli ystävät rakkaat, jos mekin sanoisimme meidän Herrallemme, voi minä uskon sinuun. Minä uskon Herra sinuun. Minä uskon Herra sinua. Mutta me emme koskaan välittäisi siitä, mitä hän puhuu meille. Me emme koskaan kuuntelisi häntä, mitä hän meille puhuu. Ja mitä hänen sydämellänsä meille on asiaa. Vaan me aina vain sanoisimme kiitos Herra armosta. Kiitos Herra siitä, mitä sinä teet Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja sitähän me saamme kiittää, ja sitähän meidän tulee kiittää, ja meidän tulee olla kiitollisia siitä armosta. Mutta rakkaat ystävät, miksi meidät on pelastettu? Miksi meidät on valittu tästä maailmasta? Niin kuin Jeesus itse sanoi Johanneksen evankeliumin 15. luvussa meille, ette te valinneet minua, vaan minä valitsin teidät, ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää, ja että teidän hedelmänne pysyisi. Jeesus on valinnut minut ja sinut, ja hän on kalliilla verellänsä maksanut täydellisen hinnan, kun hän osti meidät vapaaksi tästä maailmasta, kun hän osti meidät vapaaksi saatanan ja synnin vallasta, kun hän meni ristille ja maksoi täydellisen hinnan meistä, että me saamme kuulua hänelle ja yksin hänelle. Siinä Herra puhuu meille tuon työnsä, täytetyn työnsä kautta, että katso rakas veljeni, katso rakas sisareni, katso minun poikani, minun tyttöni, katso kuinka kalliin hinnan minä maksoin. Ja minä valitsin sinut, koska minä olen nähnyt sinussa jotain sellaista kallisarvoista. Minä olen laittanut sinun sisimpääsi jotain sellaista kallisarvoista, että minä tahdon sinua käyttää. Minä tahdon, että sinä kirkastat minun nimeäni tässä maailmassa. Ja kun me tiedämme, että kukaan muu, kenetkään toiset eivät ole valitut. Tiedämme, että Jumala voisi tehdä niin, että hän lähettäisi enkeliarmeijan tähän maahan. Ja enkelit tulisivat ja ilmestyisivät tälle kansalle. Ja he julistaisivat Jumalan pyhyydessä ja auktoriteetissa ja kirkkaudessa evankeliumin ilosanoman jokaiselle kansalaiselle. Ja se olisi yksi silmän räpäys, kun noin 5,7 miljoonaa ihmistä olisivat saaneet kohdata todellisen Jumalan kirkkauden ja pyhyyden. Ja niin peljättävä varmana olisi tämä kohtaaminen, että aivan niin kuin 2 vuotta sitten siellä meidän paikalla, lähipaikkakunnalla, Kauhavalla, eräs nuori 20-vuotias tyttö oli lauantai-iltana, muistaakseni vai perjantai-iltana, kulkemassa kotia kohden. Ja hän oli tavallisesta illanvietosta tullut kotia kohden, ja pienellä kylätiellä auton eteen illalla oli ilmestynyt valtava Jumalan enkeli. Sellainen yli puiden korkuinen Jumalan enkeli oli ilmestynyt tälle nuorelle tytölle auton eteen, niin että hän hätäjarruilla täytyy paniikissa jarruttaa autoa, ettei olisi ajanut tämän enkelin päälle. Jumalan enkeli oli tullut ihmisten tietoisuuteen, tytön eteen, ja tuo valtava pyhyys ja kirkkaus, mikä oli ollut Jumalan enkelin yllä, oli tuonut valtavan pelon nuoren tytön sydämeen. Hän oli pongahtanut autosta ulos ja polvistunut maahan itkemään, koska hän pelkäsi niin valtavasti, että hän kuolee. Ja tällä enkelillä oli miekka toisessa kädessä, joka hän oli ollut nostanut ylös.
Hän katsoi silmillänsä nuorta tyttöä ja sanoi, käänny tai huomenna on myöhäistä. Vain nämä sanat, käänny tai huomenna on myöhäistä, olivat lävistäneet tämän nuoren maailmassa eläneen tytön, joka oli kuullut evankeliumin sanomaan, jonka äiti oli uskossa, jonka sukulaisia oli uskossa. Hän tiesi asiaa, mutta ei koskaan ottanut vastaan pelastussanomaa. Jumala voi tehdä tällä tavalla, ja hän kääntyi, kiitos Jumalalle, hän kääntyi sinä iltana, sinä hetkenä. Hän meni uskovien sukulaistensa luokse, ja heti ovesta mentyänsä hän romahti maahan itkien ja huutaen armoa, ja pyytää syntejä anteeksi, että he rukoilevat hänen puolestansa. Hänestä tuli väkevä todistaja sinne Pohjanmaalle. Jumalalle on siis mahdollista tämä. Jumalalle on mahdollista, että hän voisi tällä tavalla ilmestyä jokaisen ihmisen elämässä. Mutta hän ei tee sitä, koska hän on valinnut meidät, veljet ja sisaret. Hän on valinnut meidät siihen tehtävään, että me olisimme niitä ilosanoman tuojia tälle maailmalle. Että me olisimme kuuliaisia, että me kuulisimme, mitä Herra sinä tahdot minun tekevän. Mitä Herra sinä tahdot, että minä teen, että tämä kansa voisi pelastua. Herra haluaa puhua tänäkin päivänä sinulle, joka kenties tiedät sydämessäsi, että sinun ja Jumalan välillä kaikki asiat eivät ole niin kuin pitäisi. Tänäänkin tietämällä tiedät, että elämässäsi on joitain asioita, jotka eivät kuulu Jumalan pyhille. Kenties kuljet kahdella tiellä, kenties sinun elämäsi on jo vuosien aikana luisunut hieman sinne sivuraiteelle. Ja ehkä elämäsi on sellaista, että sinulla on vain se nimi, että sinä elät, mutta sinä olet kuollut. Ja kuin Herra ilmestyskirjassa puhuu 3. luvussa sarkeen enkelille kirjoita, siinä yhteydessä sanoma oli ankara tälle seurakunnalle, että sinulla on se nimi, että sinä elät, mutta sinä olet kuollut. Oli niin moni meistä tässä Suomessa uskoviksi itsensä kutsuvista, kulkee kahdella tiellä. Kulkee tässä maailmassa, maailman ihmisten keskellä, eläinmaailman tavoilla. Ja kulkee seurakunnassa, kulkee uskovien keskellä. Ja se on vain rooli. Se on vain opittu tapa. Se on vain sellainen, että me hankimme sillä hyvän oman tunnon, kun me tulemme sunnuntai-kokoukseen, kun me tulemme kenties rukouskokoukseen. Voi niin harva, voi niin vähäinen joukko, kulkee tänä päivänä rukouskokouksessa, rukoilemassa ja etsimässä Jumalan kasvoja. Ja se on merkki siitä, että elämä on lähtenyt pois. Se on merkki siitä, jos ei seurakunnassa rukouskokouksessa ole väkeä. Seurakunnassa Pyhän Hengen elämä, toiminta on lähestulkoon lakannut. Sen pitäisi herättää meitä. Itse uskovina, yksilönä, mutta myös seurakuntana, myös paimenina, myös vanhempina herättää meitä, että kaikki eivät ole kunnossa asiat. Kenties tänä päivänä Herra puhuu sinulle, joka olet täällä, että hän kutsuu sinua parannukseen. Että hän kutsuu sinua samalla tavalla kuin nämä vanhuskaat palvelijatusta luin tuolta Raamatusta. Tulemaan nöyrästi Jumalan kasvojen eteen alttarille ja tunnustaa syntinsä, tunnustaa omat syntinsä, koska me emme voi toistemme syntejä tunnustaa uudessa liitossa. Me kannamme itse vastuun omista synneistämme Jumalan edessä ja olemme tilivelvollisia vain omista synneistämme. Niin helposti minäkin ja sinäkin voisimme osoittaa, voi kun tuo on niin syntinen, voi minä tiedän kuinka hän niin synnissä elää. Ja tiedän, hän leikkii niin uskova ja pyhää, mutta voi kuinka seurakunta tietäisi, että niin valtavaa syntiä siellä on ja tällaista. Meillä olisi niin helppoa tällaisella sormella osoitelulla mennä eteenpäin, mutta ei, Jumala ei tahdo sitä. Jumala ei tahdo, että me osoittelemme sormilla ja tuomitsemme toisiamme, vaan sen ainoastaan, että me tuomitsemme itsemme. Ja annamme Jumalan hengen
tuomita meidän syntimme ja tehdä niistä parannusta. Herra on antamassa herätyksen tähän maahan, veljet ja sisaret. Ja se painaa minun sydäntäni kovasti, että ennen kuin tämä herätys voi alkaa ja tulla, ja että se voisi levitä kaikkialle seurakuntiin Suomessa, ei ainoastaan joihinkin tiettyihin seurakuntiin tietyillä alueilla, vaan että se voisi levitä kaikkiin seurakuntiin tässä Suomen maassa, koska Jumala tahtoo, että jokaisen miehen pellolle sataa vielä tänä aikana. Että vielä jokainen seurakunta saa sateen tässä Suomessa. Mutta mä pelkään pahoin, että moni seurakunta, moni uskova yksilö ei ole vain valmis siihen. Ei ole vain valmis uhraamaan sitä, minkä Jumala haluaa, että me tuomme sinne alttarille koko elämämme, koko ruumiimme, kaiken mitä me olemme ja elämme. Koska me emme enää ole itsemme omia, niin kuin siellä korintolaiskirjeessä Paavali sanoo, ettekö tiedä, että te olette kalliisti ostetut, te ette ole itsenne omat. Tänään haluan huutaa oikein sinun edessäsi ja sinun puolestasi Jumalan edessä, että me saisimme tänään nöytyä, että Jumalan voima, Jumalan pyhän hengen voima saisi tulla ja murtaa meidän sydämet. Ja että me nöyränä tulisimme Herran eteen tunnustaa, että Herra, minä olen syntinen ihminen. Olen pois poikennut sinun tahdostasi, en ole kuullut sinun ääntäsi, en ole kuunnellut, mitä sinä tahdot minulle puhua. Ystävä, valehtelija, vihollinen yrittää saada sinut pelkoon ja yrittää saada sinut ahdistukseen sen tähden, että hän maalaa sinulle sellaisen kuvan meidän Herrastamme, että hän vaatisi sinulta kovin suuria tekoja, että hän vaatisi ja odottaisi sinulta aivan mielettömiä asioita. Ei Jumala vaadi sellaista keneltäkään. Tiedä, ystävä, että kun siellä sanassa sanotaan Matteuksen evankeliumin 25 luvussa niissä vertaukset, jotka kolme kertaa peräkkäin puhuu taivasten valtakunnan tulemisesta, minkä kaltainen taivasten valtakunta on silloin, niin ensin hän puhuu niistä 10 neitsyöstä ja sen jälkeen hän kertoo meille niistä palvelijoista, joille isäntä jätti koko omaisuutensa hoidettavaksi, kun hän lähti muille maille. Ja silloin hän sanoi, että hän antoi kullekin niitä talentteja, kullekin kykyjensä mukaan. Yhdelle hän antoi 5, toiselle 2 ja kolmannelle 1. Mutta siinä sanotaan, että kullekin hän antoi kykyjensä mukaan. Ja se on meille lohdutuksen sana, rakkaat veljet ja sisaret. Jumala on luonut sinut, hän on synnyttänyt sinut, hän on tehnyt sellaiseksi kuin hän on parhaalla ymmärryksellänsä ja viisaudellansa tahtonut. Ja kun hän on sinut ja minut tehnyt, niin siinä yhteydessä hän on tiennyt, mitä varten on meille valmistanut. Ja kun se armollinen päivä tuli, että meidät kutsuttiin hänen omiksensa, Jeesuksen veren kautta ostettiin hänelle, niin siinä yhteydessä hän antoi meille lahjoja ja hän antoi meille kykyjä tehtäviä varten. Hän antoi meille tehtävän kutsun jokaiselle. Ja siinä yhteydessä hän antoi kaikille ne tehtävät sitä mukaan, kuin kullekin hän oli luodessansa ja uudesti synnyttäänsä antanut kyvyn toimia. Joten tämä ihana vertaus tässä alussa, kun Kirsti luki, sinun ikeesi on sovellas, sinun ikeesi on paras, juuri se risti, mitä sinä kannat ja minä, se on meille tehty ja se on meille paras. Mutta ottakaamme se omalla kohdallamme, ottakaamme vastaan se kutsu ja kantakaamme sitä tässä maailmassa ja kuunnelkaamme, mitä Herra meille puhuu, sillä hän tarvitsee jokaista. Sillä hän tarvitsee ja haluaa käyttää jokaista. Tämä on se sanoma lyhykäisyydessä, olisi paljon enemmän sanottavaa, mutta minä ymmärrän, että tässä hetkessä kaikki on riittävästi nyt sanottu. Ja jätän Jumalan hengen vaikuttamaan sinun sisimpääsi, jätän Jumalan hengen tekemään työtä tämän sanan jälkeen, että sinä ja minä voisimme olla herkällä kuulolla Jumalan edessä, mitä hän meille itse kullekin puhuu. Mutta haluaisin lopuksi rukoilla tässä yhteisesti. Ja pyytäisinkin, että ennen kuin aloitamme rukouspalvelu tässä edessä, laskisimme päämme alas ja laittaisimme silmät kiinni, niin me rukoilisimme tässä ja antaisimme Jumalan hengen tutkia meidän sydäntämme. Antaisimme Jumalan vaikuttaa ja puhua meille niin kuin hän on puhunut tässäkin hetkessä jo monen sydämelle. Emmekä katsele nyt oikealle, emmekä vasemmalle. Pyytäisin, että kunnioittaisimme tällä tavalla jokaista läsnäolijaa. Tiedän, että sinä voit tuntea jokaisen täällä
läsnä olevan, joka käy täällä kokouksissa, ja sinut voidaan tuntea. Mutta haluaisin, että me kaikki nyt ymmärrämme, että emme ole toistemme edessä täällä, emme ole edes saarnaajan edessä, vaan olemme Jumalan kasvojen edessä, ja siksi pyydän, että jokainen meistä, joka ainoa meistä, laittaa pään alas ja laittaa silmät kiinni. Ja niin kuin Jumalan sana meille sanoo, että pyytäisimme, että tutki minua Jumala ja tunne minun sydämeni. Koettele minua ja tunne minun ajatukseni. Ja katso, jos minun tieni on vaivaan vievä, niin johdata minut iankaikkiselle tielle. Isä, mä rukoilen itseni ja kuulijoiden puolesta. Isä, kaikkivaltias, pyhä Jumala, oikasi Jeesuksen nimessä kiitän tästä armon päivästä. Kiitän, että sinä olet tullut meidän keskellemme sanassa ja pyhässä hengessä. Ja Isä, mä rukoilen, että meillä jokaisella olisi tänään tässä hetkessä nöyryys sinun edessäsi. Sanoa, tutki minun sydäntäni. Herra, me odotamme herätystä. Me otamme kiinni sinun lupauksistasi. Sinä olet luvannut tälle maalle herätyksen ajan ja me kaipaamme ja janoamme sitä. Mutta Herra, me tiedämme, että sinä etsit myöskin meitä, jotka rukoilisimme sinun edessäsi. Tehden parannusta ensin omista synneistämme ja Herra, pyytään sinulta anteeksi antamusta. Kun emme ole kuulleet sinun ääntäsi, emme ole olleet sinun käytettävissä niin kuin sinä tahdot, niin kuin sinä olisit ajatellut meidän olevan. Herra, anna meidän laiskuutemme, meidän velttoutemme, meidän uppiniskaisuutemme, meidän itsekyytemme anteeksi. Ja Herra, auta sinä meitä, että me voisimme pysyä tällä kaidalla tiellä, että maailman houkutukset eivät veisi meitä, eivätkä mitkään kiusaukset saisi meitä valtaansa. Herra, me olemme heikkoja lihassamme, mutta Herra, me pyydämme sinun apuasi. Pidä ystävä silmäsi vielä kiinni. Pidä vain silmäsi vielä kiinni, ystävä rakas. Me Isä rukoilemme, että jokainen tänään voisi olla vain sinun kasvojen edessä. Ja Herra, tehdä parannus. Herra, me tarvitsemme sinua. Anna nyt pyhä henkesi voiman murtaa meidän ylpeä korskea henki. Lyö maahan meidän ylpeä korskea henki, Herra, että me voisimme alttarimme ja eteisen välillä itkeä ja tulla rukoilemaan seurakuntana yhdessä, että me voisimme rukoushuoneen täyttää silloin, kun on rukoustilaisuus. Ja Herra, tämän kaupungin puolesta rukoilla, Herra, niin kauan, että sinä vastaat taivaasta. Ja Herra, että me voisimme päämme painaa alas ja kantaa näitä murheita, että Herra, sinä voisit auttaa ja tulla ja vapauttaa tämän kansan, joka pimeydessä vaeltaa. Ja Herra, tässä me nyt olemme sinun edessäsi, tehden parannusta. Ja ystävä, sinä siellä, joka olet penkissä, sinä, joka tunnet, että nyt sinä tahdot tehdä parannusta ja tahdot tehdä täyttä totta Jumalasi edessä. Tahdot tänä iltana pyytää anteeksi. Jeesus, anna minun syntini anteeksi. Anna minun velttouteni ja laiskuuteni anteeksi. Ja minä tänään tahdon uudistaa liiton, niin kuin Esran aikana papin sanan kautta he uudistivat liiton Jumalan kanssa. Jos sinä tahdot tänään uudistautua Jumalasi kanssa ja tehdä parannusta, nosta kätesi ylös merkiksi ja Herra näkee nyt sinun kätesi. Sinun kätesi, sinun kätesi, siellä sinun kätesi, sinun kätesi, siellä, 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 siellä. Herra näkee kaikki nämä kädet. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Voit laskea kädesi jälkeen alas. Herra näkee sinunkin kätesi rohkeasti nosta. Nyt Herra kutsuu vielä sinua. Herra, kiitos, että näet. Kiitos, Herra, näet. Halleluja, me ylistämme Herra sinua, sinun kätesi Herra näkee, kiitos Jeesus. Herra, me tiedämme, että me olemme pois poikeneet, mutta Herra, sinä arvossasi annat meille tämän armon tänäkin päivänä, että me saamme peseytyä puhtaaksi Jeesuksen veressä. Ja Jumalan palvelijana minä iloitsen, minä riemuitsen Herra sinussa, että tänä iltana näin moni haluaa tehdä parannusta ja näin moni haluaa uudistaa liittonsa. Ja minä oikein julistan sillä auktoriteetilla ja vallalla, minkä olet antanut Jumalan sanassa minulle Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahanmuuttajansa vedessä. Sinun syntisi ovat anteeksi annetut ja minä päästän sinut vapaaksi niistä synneistäsi ja katketko ne kaikki kahleet, katketko ne kaikki riippusiteet sieltä Jeesuksen Kristuksen nimessä tänään tähän kaikkeen maailman saastutukseen, kaikkeen syntitottumukseen, kaikkeen niihin, mikä on pitänyt sinua kiinni. Ja Herra, anna herätystä.
anna herätys, mutta ensin herätä meidät, herätä meidät, herätä meidät rukoilemaan, herätä meidät ottamaan alttarin sarvista kiinni ja tarttua niihin sarviin niin, että me pysymme rukouksessa, pysymme ja huudamme, että taivas kuulee. Ja kiitos Jumala rakas, että lupauksesi tulee täyttymään, lupauksesi tulee täyttymään. Ja Herra, paranna Herra sieluja, paranna Herra sairaita, paranna ruumiita, Herra, anna pyhäinen voima tänä iltapäivänä kosketta niin, että rammat saavat kävellä, sokeat saavat nähdä, kuurot saavat kuulla. Ja Herra, ja kuolelle julistetaan evankeliumi tässä kaupungissa. Oi siunaa vanhimmistoa, oi siunaa Herra näitä paimenia, siunaa Herra työntekijöitä, siunaa Herra joka ainoata. Oi Herra, kiitos, että virvoitukset ajat tulevat paisu kasvoistasi tälle paikkakunnalle. Ja me annamme kiitoksen, annamme ylistyksen sinulle. Oi Jeesus rakas, kiitos tässä. Sinä voit alkaa kiittämään Herraa ja avaamaan silmäsi. Ja nostamaan pääsi ylös ja kiittämään, mitä Jeesus on tänään tehnyt meidän keskellämme. Halleluja, että mun ilo on järjen mun päivä. Vaikka tämä on ollut ahdasta puhua tämän sinulle, mutta nyt on ilo. Halleluja, nyt on ilo sydämessä. Halleluja, etkä sinäkin ole iloinen, kun olet saanut tehdä parannusta tänä päivänä. Ja sinä tulet tuntemaan oikein, kuinka vapautuu. Kuinka ne vapautuu ne asiat. Halleluja. Jeesuksen nimessä ole siunattu. Halleluja. Ole siunattu, halleluja. Ja ilo vain alkaa tulemaan. Kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja, halleluja. Pyhäinen voima täällä liikkuu vaan kuka. Oi Herran armo on niin ihmeellinen. Halleluja, täällä täytetään pyhällä hengellä. Halleluja, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, halleluja. Oi, sodan kyllä vielä alkaa kuka ilosta hyppimään, kun tulee uusia sieluja kuka täyteen. Amen. Nyt me pyydämme siellä, kun olet ihan vaan vapaasti saat iloita Herrassa, nauttia pyhäinen läsnäolosta. Kun sinä haluat, niin tule ja omalla ajallasi, ei mitään kiire, niin tule tänne eteen, niin aloita rukoilemaan sinun asioiden puolesta. Tähän tehdään sellainen rukous, en tiedä minkälainen teillä on ollut tapana, mutta minulla on ollut sellainen tapa, että minä pyydän sinut rohkeasti tähän eteen, tähän seisomaan, jos voit seisoa, ja tehdään tähän tämmöinen rivi, ja minä tulen siitä vuorotellen, ja lintaan tämän käteen sinun päällesi Jeesuksen nimessä ja rukoilen, että Herra saisi parantaa sinut ja uskomme yhdessä, että näin tapahtuu. Halleluja. Nyt ei ole pitkään sielunhoitoa mahdollisuutta, mutta rukoilen lyhyesti sinun puolesi. Pyydän, että alkakaa tulla. Tulkaa te rohkeimmat ensin tänne, niin se ujommakin uskaltaa tulla. Jos sinä haluat tänään täyttyä pyhällä hengellä tai saada terveyttä tai mitä tahansa, niin tule siunattavaksi. Tehdään tähän tällainen rivi ihan rinnakkain siihen, vieri viereen, tulkaa siihen, minä kohtaan.